Vastaan pappia toivoi, jupit punkarin haikara toi. Tyyleillä tullaan, tyylillä mennään, sataselainen ja paikalta pois. Oi baby, Tia Maria, Doris, mieletön tämä Linda. Nainen kuin toiselta planeetalta. Lieves tuoreen Liisa, Niina, kesä 95 tek liideriin. Muistan sun ruskeutusraidat vieläkin. Sela vanhoja valokuva-albumeita, voi äiti kun tietäisin. Seksi vei, taksi toi, vai kukaan uskonut, ei niin sut sain. Rakkauden haudalla blästää klassikoit. Bye bye baby, baby goodbye. Kontrolli nada, silti ihan sama. Tänään me saadaan koko Suomi sekoamaan. Ne sanoo sekopää, tuli irti tänään. Hei mut ei se väärin oo.